Ensinnäkin hallituksellahan on 26 kärkihanketta, joista 5 sijoittuu tuonne sosiaali- ja terveysministeriön alueelle. Ja näihin sosiaali- ja terveysministeriön hankkeisiin on varattuna yhteensä 130 miljoonaa euroa. Ja nämä kärkihankkeet on tällaisia kuin palvelut asiakaslähtöisiksi, hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen liittyvä kärkihanke, osatyökykyisille tie työelämään. Ja sitten on 2 tällaista isoa muutosohjelmaa, josta toinen on tämä lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma ja sitten tämä iäkkäiden ja omaishoidon ohjelma. Ja nyt me käydään tätä iäkkäiden ohjelmaa läpi. No miksi hallitus on halunnut sitten lähteä kehittämään iäkkäiden palvelujärjestelmää? Niin samoin kuin muutkin meidän sosiaali- ja terveyspalvelut, niin iäkkäiden palvelut myöskin on pirstaleisia. Ja niiden rakenne ei ole uudistunut riittävän nopeasti, vaikka meillä on vanhuspalvelulaki ja laatusuositukset. Ja sitten hyvät käytännöt on toisaalta levinneet hyvin, mutta ei kuitenkaan kaikkialle eikä riittävän nopeasti. Ja on suuria alueellisia eroja. Myös kun puhutaan tästä kaikenikäisten omaishoidosta, niin siinä on ihan samat asiat. Omaishoidon tuen päätökset kunnissa vaihtelee, palveluja järjestetään vähän ei ihan tasapuolisesti, tai sitten ne on kovinkin yksipuolisia, että tästä olemme kuulleet julkisuudessa aika paljon. Jos me ajatellaan nyt sitä sekä omaishoitoa että näitä palveluita ja sitä pirstaleisuutta, niin tässä on kuvio vuodelta 2006, joka on tuon Vanhustyön keskusliiton tekemästä kehittämishankkeessa, missä he kartoittivat, että miten tällainen omaishoitoperhe, kun he tarvitsevat niin kuin apuja ja palveluja, niin minkälaisten erilaisten tahojen kanssa he joutuvat niin kuin sitten olemaan yhteydessä. Ja itse asiassa itse omalla tavallaan niin kuin hallinnoimaan tätä kokonaisuutta. Et osa siellä on sellaisia, että mihin voidaan niin kuin päästä itse hakemalla. Osa on sellaisia, joissa tarvitaan terveyskeskuslääkärin lähete. Ja tämä on nyt sitten, kun sanotaan, että halutaan yhtenäistää näitä käytäntöjä, niin tähän pyritään nyt tässä kärkihankkeessa, että tämä viidakko vähän selkiytyisi myöskin sen iäkkään ja niiden omaishoitoperheiden silmin. Mutta niin kuin me kaikki tiedetään vuosien varalta, niin että suurin osa iäkkäistä kuitenkin asuu siellä omassa kotonaan, ihan käyttää ihan niitä normaalipalveluita, käy kaupoissa ja liikkuu. Iso haaste vaan on siinä, että kuinka kauan vallankin, kun meidän iäkkäiden ikäryhmien määrät kasvaa ja etenkin noiden kaikista iäkkäimpien lukumäärät kasvavat. Mutta ei sekään ole huono juttu, jos nämä iäkkäät on sitten hyväkuntoisia, mutta jos kunto vaan kaikilla huononee, niin sitten haaste on kovinkin suuri meille kaikille. Ja tässä on vielä toinen kuvio, joka kertoo sen, että tuo vihreä tuolla näyttää sen, että tämän niin sanotun normi ikääntyneiden joukon, jotka on ihan tavallisia kansalaisia, 65 vuotta täyttäneistä, joka 10. on säännöllisten palveluiden piirissä ja 70 vuotta täyttäneistä noin 5. Mutta sitten tietenkin se, että kun me lähdetään kehittämään iäkkäiden palveluja, omaishoitoa, niin on iso juttu on tämä muistisairaiden osuus. Ja tässä on nyt noista ilmatilastoista sitten näitä diagnostisoitujen muistisairauden sairauksien osuudet. Ja niin kuin me nähdään noin 3 oikealla olevaa palkkia, niin osoittaa sen, että ympärivuorokautisessa säännöllisissä palveluissa olevien asiakkaiden muistisairauksien osuus on lähtenyt nousemaan ja se on noin 1/2. Ja sitten kun me katsotaan RAIN CPS:llä, niin sitten me ollaankin jo 80–90% että sitä muistihäiriöitä siellä sitten on. Mutta jos me katsotaan tuolla vasemmalla puolella olevaa erikoissairaanhoitoa, kotihoitoa,
tavallista palveluasumista, niin myös siellä on muistisairaita. Eli mitä enemmän me saadaan iäkkäitä asumaan kotona, myöhemmin asumaan kotona, sitä pidempään he pysyvät sitten. Sitä enemmän on myöskin muistisairaita myös muissa palveluissa, mikä aiheuttaa sitten osaamistarpeita sinne. Sitten jos me mietitään, että kustannusten kasvu on tietenkin sellainen asia, jota meidän pitäisi niin kuin pyrkiä hillitsemään, ja se on myöskin tässä kärkihankkeessa tavoitteena, niin tässä on vähän näitä kustannuksia sitten laitettu, että mitä mistäkin koituu. Ja toi oikealla oleva viimeinen tolppa on erikoissairaanhoidon kustannukset, jossa on 6,3 miljardia on nämä kustannukset. Ja sitten siinä vieressä on kaikki vanhustenhuollon kustannukset, joka on tuommoinen 4,2 miljardia. Eli puhutaan tosi suurista summista. Mutta silloin kun puhutaan ikääntyneiden palveluista, niin ne suurimmat kustannukset kuitenkin tulee sieltä ympärivuorokautisen hoidon puolelta. Ja nyt tässäkin kärkihankkeessa yritetään juuri sitten näitä kotona asumista tukevia palveluja, omaishoitoa ja erilaisia asumisen ratkaisuja lisätä, jotta voitaisiin tätä ympärivuorokautisen hoidon tarvetta sitten vähentää. Ja niin kuin tutkimukset ovat osoittaneet, niin ei sekään se, että ikääntyneiden määrä kasvaa ja ihmisiä on paljon palvelussa. Ne on ne kaksi viimeistä elinvuotta, jotka on ne kaikista kalleimmat. Ja etenkin ne viimeiset kuukaudet. Ja ongelmallista sitten on, kun me ajatellaan sitä palvelujärjestelmää, että se viimeisen kuukauden aikana sitten kuitenkin tapahtuu paljon siirtoja hoitopaikoista toiseen, että yllättävänkin paljon. Eli tässä on myöskin sitä tehostamisen paikkaa sitten olemassa. No se, mikä tässä haasteena on tässä kärkihankkeessa, että tässä on yhdistetty nyt tämä ikäihmisten kotihoidon kehittäminen ja kaiken ikäisten omaishoidon lisääminen. Ja nyt kun me katsotaan näitä omaishoidon tuen piirissä olevia asiakkaita, niin suurin osa heistä on iäkkäitä. Että tuo alimmainen rivi, joka näyttää noi lapset, niin se on vain ehkä noin 1/5 ja noin 1/5 on noita työikäisiä omaishoidettavia. Eli kun puhutaan omaishoidosta, puhutaan iäkkäiden hoidosta ja sitten myös omaishoitajista. Tuo sininen tolpparivistä tuossa alhaalla osoittaa sen, että nämä eläkeikäiset omaishoitajat, heidän määränsä on kasvanut tässä vuosien saatossa ja kasvaa edelleenkin. Ja työikäisten määrä nyt pysyy ennallaan ja nyt tässä kärkihankkeessa halutaan myöskin sitten saada näitä työikäisiä omaishoitajia sitten enemmän mukaan tähän työhön tai hoivaan. Ja sitten perhehoito, vaikka se ei siinä kärkihankkeen nimessä nyt olekaan, niin tämä perhehoito on nyt kuitenkin sellainen asia, jota tässä kärkihankkeessa halutaan edistää ja etenkin näiden iäkkäiden perhehoito. Ja no siinä ei puhuta hirveän isoista määristä, mutta siinä puhutaan tällaisesta ihan uudenlaisesta toimintamallista, että perhehoidossa on tuommoinen 213 iäkästä ollut, niin nyt vuonna 2019 alussa sit ajatellaan, että pitäisi olla ainakin 1600. Ja näitä perhehoitokokeiluja on ollut, mutta ne ei oikein ole saanut tulta alleen, että tässä on niin kuin, yritetään nyt hakea sitten uudenlaisia tapoja toimia. No mitä tämä kärkihanke nyt sitten tavoittelee? Niin kuin me muistetaan nyt se pirstaleinen kuva, niin tässä niin kuin halutaan sitten iäkkäille ja omaisille yhdenvertaisempia, paremmin koordinoituja ja kustannusten kasvua hillitseviä palveluja. Ja tässä on tällaista kolme osaa, jossa yritetään niin kuin ennaltaehkäistä sitä palvelutarvetta ja palveluihin piiriin päätymistä ottamalla mukaan sitä asumista ja liikennettä ja muuta. Sitten on nämä kotiin annettavien palvelujen määrän ja sisällön kehittäminen ja sitten tämä omais- ja perhehoitajien jaksamista tukevien käytäntöjen kehittäminen. Ja on tarkoitus luoda ja tehdä kokeiluja, me kerron niistä kohta enemmän, mutta tämä ei tarkoita sitä, että aloitetaan niin kuin nollasta,
Me tiedetään, että on niin kuin paljon hyvää toimintaa ja esimerkiksi palvelun tarpeen arvioinnin ja RAI-järjestelmän käytön osalta paljon on ja te olette paljon tehnyt siitä työtä. Se me tiedetään, että se työ on jo olemassa. Kun kehitetään tällaisia näitä alueellisia kokonaisuuksia, niin meillä on hyviä esimerkkejä Eksotesta ja Siunsotesta ja Kainuusta ja Keski-Suomesta. Et sieltä voidaan ottaa oppia. Mutta myöskin näihin omaishoitoon on olemassa myöskin hyviä malleja, joita järjestöt on kehittäneet. Niitä on tehty kastehankkeissa ja muissa. Et pyritään hakemaan niitä hyviä juttuja sieltä, mitkä on ollut hyviä. Mutta jotka on jäänyt siihen, että kun ne kokeilurahoitukset on loppunut, niin sitten se ei olekaan juurtunut siihen toimintaan. Et tässä on myöskin se, että kuinka saadaan ne hyvät käytännöt sitten ihan oikeasti pysyväksi toiminnaksi. Mitä me ollaan tässä vertailukehittämisen kyllä vuosien saatossa niin kuin onnistuttu tekemään. Ja todellakin niin tässä kärkihankkeen kärkenä on se, että tehdään tämmöinen alueellinen yhteensovitettu iäkkäiden palvelukokonaisuus, mikä on tarkoitus ottaa käyttöön kaikissa näissä tulevissa 18 maakunnassa, mitkä nyt sitten tiistaina meille paljastettiin. Ja sitten tehdä kokeiluja tästä keskitetystä asiakaspalveluohjauksesta ja katsoa vähän tällaisia uudenlaisia kotihoidon toimintamalleja, että miten saadaan sitä kotihoidon toimintaa muutettua. Siitä meillä on olemassa tämmöinen kotihoidon jaos, joka niin kuin pohtii tätä ja mallintaa tätä toimintaa. Ja sitten on tämä omais- ja perhehoidon osuus. Ja kaiken kaikkiaan tälle meidän kärkihankkeelle on 30 miljoonaa euroa varattuna vuosille 2016-2018. No nyt jos me ajatellaan sitä alueellista palvelukokonaisuutta, niin tässä on tällainen kuva, jolla pyritään nyt niin kuin katsomaan tässä yhteen näitä toimenpiteitä, mitä me halutaan tehdä ja kokeilla, niin me voidaan ajatella, että tämä kuvio nyt edustaisi yhden maakunnan aluetta, jossa olisi tämmöinen alueellinen asiakas- ja palveluohjaus, tämmöinen yhden luukun periaate, johon niin kuin asiakkaat, omaiset tai kuka tahansa voi ottaa yhteyttä ja ilmoittaa, että hei, täällä nyt on tällainen apua tarvitseva iäkäs. Ja sieltä sitten lähdetään sitä asiaa selvittelemään, että tarvii ottaa kuin kerran yhteyttä ja siitä se rulla lähtee sitten pyörimään. Ja on ajatuksena, että ja THL nyt tekee tästä mallinnusta tälle kärkihankkeelle, niin on, että tämä ei välttämättä ole talo jossakin kohtaa sitä maakuntaa, mutta voi se olla sellainenkin, jos se maakunta niin haluaa. Mutta se olisi enemmän semmoinen verkostomainen toimintamalli, yhtenäiset toimintatavat niin kuin kaikkien ne maakunnan kuntien alueella tästä palveluohjauksesta, miten palvelutarvetta arvioidaan. Minkälaisia hoito- ja palvelusuunnitelmia tehdään, miten päätökset tehdään, olisi niin kuin tavallaan yhtenäiset tavat toimia. Että tässä pyritään näitä nyt sitten luomaan. Ja myöskin ajatellaan näin, että tämän keskitetyn ja palveluohjauksen, kun he kohdentavat näitä palveluja, kun tässä haetaan kuitenkin tämmöistä monitoimijaista toimintamallia, jossa on julkista palvelutuotantoa, on seurakuntia, on järjestöjä, on yksityistä palvelutuotantoa. Et yritetään niin kuin verkostoida kaikki ne toimijat sieltä alueelta siten, että pystyttäisiin ennaltaehkäisemään omalla tavallaan näihin niin kuin julkisiin raskaimpiin palveluihin pääsemistä, mutta myöskin kohdentamaan asiakkaalle paremmin niitä palveluja, joita he tarvitsevat. Niin sitä varten olisi tämmöinen, sanotaan nyt vaikka tämmöinen digitaalinen alusta, johon kaikki sen alueen tuottajat sitten käyvät kirjaamassa omat tietonsa. Ja sitten kun tulee tämä palvelutarve, on arvioitu ja tehty päätökset, että okei, tällaista ja tällaista palvelua nyt tarvitaan, niin sitten ne palvelut voidaan sitten valita sitten niistä palveluista, joita siellä on niin kuin tarjolla. Eli tämä on jo vähän luo sitä pohjaa sille valinnan vapaudelle, mitä meillä on nyt sitten myöskin tulossa. Ja sitten jos meillä kuitenkin on tämmöinen alueellinen asiakas- ja palveluohjaussysteemi, niin tavoitteena on kuitenkin, että ne palvelut on lähellä siellä asiakkaita, siellä ne lähipalvelut, että ne ei niin kuin sitten siirry kuitenkaan sinne kauas siitä asiakkaasta. Ja sitten kun on nämä asiakas- omais- ja perhehoitajat on myöskin
sellaisia, jotka tarvitsevat tukea, niin tässä on ajatus, että perustetaan myöskin tässä hankkeessa tällaisia omais- ja perhehoidon keskuksia, jotka sitten toimisivat näiden omais- ja perhehoitajien tukena. Ja sieltä voitaisiin antaa tämmöistä omais- ja perhehoidon valmennusta, järjestää näitä työterveys- tai terveystarkastuksia, kehitellä tällaisia monimuotoisia näiden vapaiden sijaistuksia, mitkä nyt tähän mennessä on ollut kovinkin ongelmallisia, ja myöskin sitten rekrytoida niitä perhehoitajia. Ja nyt kun meille on tulossa tämä uusi omais- ja perhehoitolaki tuossa heinäkuun alussa, joka nyt on STM-sivuilla sitten kommentoitavana, että jos teitä kiinnostaa, niin käykää ihmeessä kommentoimassa sitä, niin sieltä tulee rahoitusta näiden äsken mainitsemien toimenpiteiden tekemiseen, ja tässä kärkihankkeessa sitten kokeillaan niitä malleja, että kuinka sitä kannattaisi sitten tehdä. Siten, että asiakkaat ja omaisinen olisi tämän kaiken kaikkiaan tämän palvelukokonaisuuden keskiössä. No, tämä sama asia sitten vielä siitä näkökulmasta, mikä on tässä tietenkin kaikista tärkein, että se iäkäs ihminen on siinä keskiössä, mitä tahansa me yritetäänkään nyt sitten tehdä. Et ensin yritetään järjestää kaikin muin tavoin sitä elämää ja tukea sitä elämää, itsenäistä elämää siellä omassa lähiympäristössä. Ja sitten vasta, kun tulee joku tuen tarve, niin sitten olisi tämä kontakti tänne palveluohjaukseen. Ja sikäli mikäli sitten tulee sellainen päätös, että tarvitaan kotisairaanhoitoa tai jotain muuta, niin tästä kohtaa lähdettäisiin sitten menemään noita ympyröitä sitten eteenpäin siten, että se ympärivuorokautinen säännöllinen hoito olisi vasta aivan ihan viimesijainen sitten. Mutta tuossa on tuollaisella violetilla sit laitettu tuollainen nuoli, joka kertoo siitä, että ei sosiaalipalvelut eikä palveluohjauskaan yksinään pysty niinku ratkomaan näitä ongelmia, vaan se pitäisi myöskin sen sairaaloiden ja sen kodin välinen yhteinen työ niinku toimia, ja siinä tarvitaan yhteiset tietojärjestelmät ja muut. Ja näiden yhdyspintojen pitää niinku toimia saumattomasti. Ja tästähän meillä on niin kuin hyviä kokemuksia, esimerkiksi Eksoten tämä kotikuntoutus sairaalasta kotiin, niin tämä on toiminut oikein hyvin. Eli näistä voidaan sitten ottaa oppia. Tuossa on vaan vielä tuo, että mikä tekee tästä haasteellisen, että meillä on sekä iäkkäät kaikissa näissä kolmessa niin kuin kokeilukohteena, mutta sitten me tässä omaishoidon osalla mennään tuonne työikäisiin ja lapsiin ja nuoriin. Ja nyt kun meillä on se lasten ja nuorten muutosohjelma, niin heidän kanssaan sitten tehdään läheistä yhteistyöstä sitten siitä, että miten lasten omaishoito oikein pitäisi järjestää. Mutta jos mä nyt yritän niin kuin vähän avata, että minkälaisia nämä meidän kokeilut sitten tulee olemaan ja mitä tässä aiotaan tehdä. Niin ensinnäkin meillä on tämä alueellinen yhteensovitettu palvelukokonaisuus, jota ajatellaan, että se nyt todellakin otetaan sitten kaikkiin maakuntiin työn alle. Ja on ajatuksena, että tämmöinen muutosagentti tällä kärkihankkeen rahoilla nyt sitten palkattaisiin jokaiseen maakuntaan. Että kunnat keskuudestaan valitsevat jonkun henkilön, jonka he ajattelevat, että pystyy lähtemään luomaan tällaista maakunnallista ikääntyneiden palveluiden järjestämismallia ikään kuin kokeiluluontoisesti jo ennen kuin tämä sote-järjestelmä meille nyt sitten tulee. Ja sitten näitä muutosagentteja sitten kaikin tavoin tuetaan jo THL:n toimin ja STM:n toimin. Heidän täytyy tietysti kovinkin verkostoitua, mutta myöskin oppia hyvin niistä alueista, jotka on niin kuin hyvin jo tällä hetkellä toimii. Eli tämä on niin kuin yksi kokonaisuus. Ja sitten on kokeiluja. Tehdään tämä keskitetyn palveluohjauksen kokeilu yhden tai useamman maakunnan alueella. Kokeillaan näitä kotihoidon uusia toimintamalleja ja sitten yhteistyössä ympäristöministeriön kanssa myös tätä asumisen ja palveluun liittyviä malleja, että nämä tulee sitten joihinkin kuntiin. Ja sitten tässä omaishoidossa on päädytty sellaiseen,
että tässä lasten osuudessa tehdään vammaisten lasten omaishoidon kokeilu. Ja tästä nyt ei ole olemassa mitään valmista mallia, että tämä jää nyt sitten hakijoiden innovatiivisuuden varaan sitten, että minkälainen kokeilu tähän tulee, mutta halutaan tällainen kokeilu. Sitten mielenterveyskuntoutujien omaishoidosta tehdään kokeilu, siitä on olemassa FinFamin malli. Ja sitten kokeillaan Vanhustyön keskusliiton muistisairaan omaishoitoyhteistyön mallia, joka on hyväksi ja vaikuttavaksi osoitettu. Ja se on jo osittain levinnytkin Suomessa, mutta ei ihan kaikkialle. Ja sitten perustetaan näitä omais- ja perhehoidon keskuksia. Ja nämä omais- ja perhehoidon keskukset ehkä tehdään niin, että kun on olemassa jo omaishoidon keskuksia alueella, niin laitetaan sinne lisää sitä perhehoitoa. Ja kun on perhehoidon keskuksia, niin lisätään sinne sitä omaishoitoa. Että ei sitäkään ei lähdetä alusta pitäen niin kuin rakentamaan välttämättä. Se, missä mä kerron tästä teille nyt, on se, että nämä haut nyt kohta avautuu ja tässä on sitten näitä hakukriteereitä ja tietysti toivomme kovasti, että teiltäkin tulee hakemuksia mukaan tähän hankkeeseen. Niin tässä on nyt, että tämä ei ole sillä tavalla avoin, että voisi hakea mihin tahansa sitä rahaa, vaan sen haun on kohdennettua jollekin noista alueista, mitä tässä on määritelty. Sitten sen pitää olla riittävän laajalla alueella. Esimerkiksi maakunnan kaikki kunnat tai melkein kaikki kunnat. Voi olla useampikin maakunta, mutta vähintään yhden maakunnan alueella. Ja sitten, että siellä on useampia hakijoita, ei pelkästään kuntia, vaan että siellä on sitten, voi olla yksityistä ja voi olla järjestöjä. Että tällaisia konsorttiotyyppisiä hakijuutta, johon monituottajaisuuden nyt ollaan menossa. Ja joku näistä sitten ottaa sen koordinaatiovastuun itselleen ja sitten se lähtee siitä etemään. Ja sitten, että se kaikkia näitä pitää meidän itse huolehtia, että me saadaan kaikilta alueilta sitten näitä kokeiluja. Ja kaiken kaikkiaan, niin kuin mä sanoin, niin tässä on noin 30 miljoonaa euroa. Ja ainakin 2/3 tästä rahasta nyt menee näihin kokeiluihin. Ja koska tämä muutos tehdään ja sitten se juurrutetaan sinne alueelle. Ja sitten pyritään tällaiset, nämä kokeilut on isoja, että ne on 1–7 miljoonan hankkeita. Ja se, miksi mä nyt vaan sanon, alustavasti ajatellaan näin, niin on se, että kaikille näille sosiaali- ja terveysministeriön kärkihankkeille on nyt valmistella tämmöinen asetus, joka sitten määrittelee, että kuinka näitä kärkihankerahoja nyt sitten voidaan käyttää. Ja tässä nyt on se, että näihin valtion avustuksiin jonkun verran liittyy tämmöinen EU:n valtion tukea koskeva säännös, joka sitten vähän säätelee sen, että ei voi ihan miten tahansa toimia. Mutta kuitenkin ajatellaan niin, että muutkin voi hakea kuin kunnat. Että se on sinne sisään kirjoitettuna. Ja kuntien ja kuntayhtymien valtion osuusavustukseksi on ajateltu 70–80%, ja sitten muiden toimijoiden on maksimissaan voi olla 50–60%. Meillä on myöskin keskustelua muiden rahoittajien kanssa, jotka suuntaa rahoitusta näille alueille, että olisiko heillä kiinnostusta myöskin tulla tukemaan näitä hankkeita, mitä tässä nyt sitten käynnistetään, mutta se nyt jää sitten nähtäväksi. Ja tämä on kovinkin ajankohtainen tämä hakujuttu, että on ajatus, että tämä haku avattaisiin jo nyt toukokuun aikana. Meillä on vielä pohdinnassa, että mennäänkö kaksivaiheisella haulla vai mennäänkö yksivaiheisella haulla. Jos mennään kaksivaiheisella haulla, niin meillä on ensin tämmöinen ideahaku ja sitten niistä nopeasti valitaan ne, joilta pyydetään sitten tämmöinen tarkempi hakemus. Tämä on hyvin kireä aikataulu, koska meillä on tavoitteena, että tuossa syksyllä, loka-marraskuussa jo sitten päästäisiin aloittamaan näitä kokeiluja. Niin sen takia sitten tämä hakuaikaa hakijoille yritetään virittämään mahdollisimman pitkäksi, mutta sitten se käsittelyaika jätetään nopeaksi siinä. Se miksi on kiire, koska nämä on vuodelle 2016 jo nämä rahat ja nyt 2000, me ollaan jo nyt huhtikuussa.
Ja jos me halutaan vähintään kaksivuotiset kokeilut, niin meidän pitää päästä aloittamaan todellakin tuossa lokakuussa, että 2018 meillä olisi niin kuin 2 vuotta jo takana. Ja kokeilussa ja käyttöönotossa niin 2 vuotta on todella lyhyt aika. Et kun keskimäärin tämmöisen niin kuin pysyvän muutoksen aikaansaaminen vie sen 5 vuotta, niin tässä on niin kuin todella haasteellista sitten, että mitä saadaan, mutta meillä on paljon hyvää pohjaa, mistä ponnistaa, että päästään kuitenkin aloittamaan. Ja sitten kun nämä haut avautuu, niin sitten toukokuussa vielä hakijoille järjestetään verkostoitumistilaisuuksia ja tukitilaisuuksia, että pääsee sitten niistä keskustelemaan, että tervetuloa vaan sitten sinne. No sitten kuitenkin hallitus laittaa tavattoman suuret rahat nyt näihin kärkihankkeeseen. Hyvinkin suurena ongelmana on sitten se, että miten me pystytään sitten osoittamaan, että miten mikäkin kärkihanke on nyt sitten vaikuttanut mihinkäkin. Vallankin, kun meillä on tämä sote-uudistus ja tämä meidän koko toimintaympäristö on nyt tässä muutoksessa. Mutta kuitenkin pyritään sitä tekemään ja tässä hankkeessa nyt erityisesti käytetään sitten tilastoja ja näitä rekistereitä ja varmastikin tätä RAI-tietoa. Ja pyritään hakemaan ja laskemaan sieltä sitten näitä erilaisia ja uudenlaisiakin indikaattoreita, jotka olisi nyt niin kuin tukena tässä arvioinnissa. Ja sitten tietenkin hyödynnetään kaikkia erilaisia tutkimushankkeita, kuten meillä nyt on ollut tämä omaisten asiakkaiden ja henkilöstön arviointi tästä hoidon laadusta. Ja sitten vanhuspalvelulain seuranta, joka on nyt 2 kertaa tehty, niin se tullaan vielä, niin kun THL tulee tekemään sen nyt 2 kertaa sitten vielä tämän kärkihankkeen aikana siten, että syksyllä nyt on ensimmäinen kierros ja sitten 2018 seuraava. Sitten vielä kootaan ja täytyy miettiä, että tuleeko ihan erilliset arviointihautkin sitten, että miten nämä arvioidaan sitten, että mitä niissä hankkeissa oikein tapahtui, jotta ihan oikeasti sitten voidaan sanoa, että tämä malli oli tosi hyvä ja tuossakin oli jotain hyvää, mutta sitä voi vielä vähän niin kuin korjata, että pystytään sitten arvelemaan sitä, että saavutettiinko me niitä tavoitteita, lisääntyikö se yhdenvertaisuus, tuliko niistä palveluista paremmin koordinoituja ja onko siellä niin kuin toivettakaan saada niitä kustannusten kasvun hillintää aikaiseksi. Ja sitten tämä koko hanke arvioidaan lopuksi. Ja se, mikä tässä tietenkin on näissä kaikissa hankkeissa ja koko tässä toiminnassa on sitten sellainen, että tässä on tämä tietojohtaminen on kaikissa näissä läpileikkaavana periaatteena, samaten kuin tämä digitalisaatio ja uudet teknologiat ja nämä kaikki muut. Ja nyt jos me ajatellaan, että mitä se niin kuin tämän palvelutarpeen arvioinnin kannalta tarkoittaa, niin tietenkin se, että jos käytetään vaikka RAI-palvelutarpeen arviointia niillä asiakkailla, jotka ovat jo siellä hoidon piirissä, niin se tietenkin jatkuu hyvin niin kuin se on tähänkin asti tehty ja että sitä tietoa hyödynnetään ja käytetään monella eri tavalla. Mutta haasteena tässä on sitten, kun lähdetään tekemään tätä uutta keskitettyä palveluohjausta, että miten ne uudet palveluihin pyrkivät asiakkaat, miten heidän palvelutarpeensa arvioidaan ja miten omaishoidon tukea hakevien asiakkaiden palvelutarve arvioidaan. Miten tehdään asiakassegmentointi, miten tehdäänkö yhtenäisiä kriteerejä sitten, että miten palveluja siitä tehdään. Niin tässä on nyt selkeä linkki sitten tähän työhön, mitä teillä on siellä meneillään. Joten en mä oikeastaan muuta voi sanoa kuin lämpimästi tervetuloa mukaan tähän. Jos teillä nyt innostus herää, niin voi ottaa yhteyttä tässä on yhteystietoja ja nämä nyt sitten löytyy tuolta. Sitten nämä tulee sitten nämä nettiin, nämä meidän lyhennelmät, että sieltä pääsee nämä sitten katsomaan. Ja seuratkaa tuota STM:n sivua, sinne tulee kovasti paljon tietoa sitten tästä meidän omasta kärkihankkeesta. Kiitos oikein paljon teille kaikille ja oikein mukavaa päivää.